Boliviaan tulee Suomesta matkaa. Ensin Turusta Helsinkiin, sieltä Geneven kautta Madridiin, josta pidempi siirtymä Bolivian suurimpaan kaupunkiin Santa Cruziin. Bolivia on melkoinen kulttuurien sulatusuuni. Reilut 10 miljoonaa ihmistä, noin 40 eri kieltä ja noin puolet asukkaista edustaa jotain alkuperäiskansaa. Mutta ei siitä sen enempää. Nyt ollaan vihdoin perillä ja seikkailu alkaa. Santa Cruzista matka jatkuu pienellä Cessnalla reilut 2 tuntia kohti tuntematonta. Alla avautuu maailman keuhkoiksikin kutsuttu Amazonin sademetsä. 5,5 miljoonaa neliökilometriä sitä itseään, silmän kantamattomiin. Tarunhohtoinen Amazonjoki, käärmeilevä suuri mysteeri, joka vaihtaa uomaansa ja jopa kulkusuuntaansa omavaltaisesti. Sivujokineen Amazonin pituutta on vaikea määritellä. Arvio liikkuu jossain 6500–7000 kilometrin välimaastossa. Ajatella mitkä kalastusmahdollisuudet. Kaukana täällä, maailman toisella laidalla, elää tutkitusti maailman terveimmät ihmiset, Tsimane-intiaanit. Lähdetään tutustumaan. Olemme ensimmäiset vieraat intiaanikylässä pitkään aikaan, ja koko kylä on meitä odottamassa viidakon keskellä. Tsimane-naisilla on keskimäärin 9 lasta. No, siltä se näyttääkin. Ensimmäinen huomio Tsimane-intiaaneista on se, että lapsia on paljon, ja keski-ikä näyttää nuorelta, todella nuorelta. Lentäjä jakaa kaikille kylän lapsille leipää ja se näyttää maistuvan. Lentokentältä on noin 10 minuutin jokivenekuljetus majapaikkaamme. Ensikosketus legendaariseen Amazoniin tuntuu hyvälle. Stairway to Heaven, niin nämä rappuset on nimetty. Olen kyllä nimeäjän kanssa ehdottomasti samaa mieltä. Tervetuliaismaljojen jälkeen on aika laittaa kalastuskamat hiiriin. No, kuka laittaa, kuka ei. Omat kalastuskamani ja vaatteet jäivät matkan varrelle johonkin Geneven tienoille. Sain onneksi hankittua kahluukengät ja varavaatteet Madridista ja lainavavan ystävältäni. On muuten aika orpo olo olla reissussa hätäisesti hankituilla varakamoilla. Jo heti saapumispäivän iltana lähdetään majapaikan lähelle ottamaan löysät pois. Fiilis on kyllä tosi hyvä. Ensimmäisen kontaktin Doradoon saa amerikkalainen reissukaverini Chris. Näissä vesissä elävä Golden Dorado-kala on juuri se syy, miksi himokalastaja unelmoi päästä tänne. Jo nimi viittaa kaikessa kultaiseen saaliskalaan. Tämän taistelijan leukaperät ovat täynnä voimaa ja teräviä hampaita. Tilannekuva hänen kanssaan on haastava, kuten tästä nähdään. Golden Dorado pistää hanakasti vastaan ja taistelee alkuperäiskansan sisusta. Seuraavana aamuna herätys on varhain, ja hyvän aamiaisen jälkeen ei muuta kuin kamat päälle ja menoksi. Oppaina leirissä on 3 argentiinalaista sekä joukko Tsimane-inkkareita. Arvonnan seurauksena minä ja Julian saamme valita lähdemmekö ylävirtaan, missä vedet ovat kirkkaat, vai menemmekö samealle alajuoksulle. Päätämme lähteä kirkkaille vesille ylävirtaan. Päivä ei voisi paremmin alkaa. Heti ensimmäisestä puulista tarttuu mukavan kokoinen Dorado, joka vetäsee siimat kaukana olevan ison kiven takaa. No, tätähän me ei luonnollisestikaan kuvattu, koska taidettiin olla aika tohkeissaan. No, intiaani kahlas jokeen, käveli lähes vastarannalle, vapautti siiman ja nyt sitä sitten nautitaan
ihan koko rahan edestä. Apina selästä, hyvä fiilis. No, tämäkin puoli vaikuttaa tosi herkulliselta, jonka Julian lähtee korkkaamaan. Tosin tällä kertaa ilman tulosta. Jatketaan matkaa eteenpäin. Maisemat on kyllä uskomattomia. Pieni kirkasvetinen joki keskellä sademetsää. Näitä kaikkia aamupäivän tapahtumia en tohkeissani ehdi kuvaamaan, mutta tässä on lounastauko Tsimaneiden tapaan joen törmällä. Voitaisiin ottaa tähän väliin hiukan knoppitietoa tästä Amazonjoesta. Nimen Amazonas väitetään tulevan joko paikallisten alkuperäisasukkaiden sanasta Amazona, eli suomeksi veneen tuhoaja. Tämä taas tarkoittaa rantojen mangrovekasvillisuutta ja kivikkoja sekä jopa 4-metriseksi paisuvaa tulvavuoksea. Toinen teoria nimen merkityksestä viittaa myyttiseen soturikansaan Amazoneihin. Eräs löytöretkeilijä, jonka nimi on itse asiassa hemmetin vaikea lausua, joutui taisteluun alkuperäisasukkaiden kanssa ja näiden naiset taisteli miesten rinnalla. Myyttisiltä Amazoneilta oli poistettu toinen rinta, jotta heidän olisi helpompi ampua jousella. Leirissä nukutaan 2 hengen kangasteltoissa, joista kyllä löytyy kaikki mukavuudet. Tsimane Lodge on vihkiytynyt tsimaneiden kalastusperinteiden ylläpitämiseen ja jopa jakamiseen. Erinäisten, hyvinkin sirpaleisten lähdetietojen mukaan tämä on juuri se paikka maailmassa, jossa kyynisinkin saa osakseen vallan uskomattoman kalastuskokemuksen. Todellista villiä luontoa, maailmanluokan kalastusta, huippupalvelua ja sopivasti riskiä sulattamaan jokaisen himokalastajan sydämen. Leiristä löytyy kaikki mukavuudet. Hyvä ravintola, baarinurkkaus, sähköt, vesivessa, lämmin suihku, satelliitin kautta toimiva wifi. Kaikki järjestelyt ovat kyllä viimeisen päälle. Ja sitten taas vesille. Tänään vuorostaan alavirtaan. Täältä löytyy toinen toistaan herkullisempia puuleja. Pieniä doradoita nousee vähän väliä, isommat antavat vielä odottaa itseään. Ohitamme intiaanipäällikön kodin ja muutama lapsi juoksee rantaan ihmettelemään turisteja. Sitten onkin Julianin vuoro. Alavirrassa, jossa on sameampi vesi, kalastetaan täysin sokkona. Lukuun ottamatta muutamia ajoja, joissa doradot ajavat saaliskalat lähelle rantaa. Ne huomaa ja kuulee kaukaa. Useimmiten niihin on kuitenkin vaikea osua kohdalle, koska tilanne menee nopeasti ohi. Lounastauon yhteydessä paikallinen intiaani näyttää, kuinka alkuperäisasukkaat hakevat lounaansa joesta. Mitenkäs muuten, kun jousipyssyllä. Näyttää helpolta, mutta sitä se todellisuudessa ei ole. Muutaman minuutin tuloksena 2 kalaa. Paikallisten herkkua, sabaloa. Onneksi meidän ruokailut eivät ole riippuvaisia jousen käyttötaidoista. Tässä Julianin taidon näyte. Jo pyssyn virittäminen on oma juttunsa, saati sitten tähtääminen. Seuraavaksi onkin sitten meitsin vuoro. Vastarannalta, ison uppotukin alta, saan todella kovan tärpin. Heti ensimmäisistä sekunneista huomaan, että nyt on kyseessä huomattavasti vauraampi yksilö. Kalaa pitää todella pitää tiukalla, koska se yrittää kaikin voimin mennä takaisin uppotukin alle sotkemaan siimoja. Saas nähdä, kuinka tässä käy.
Tässä kaunis dorado, kova taistelija ja painoa arviolta 10 kiloa. Mahtavan onnistumisen ja mukavan kalastuspäivän päätteeksi saamme kutsun vierailla intiaanipäällikön kotona. Päällikön vaimo saattaa meidät perille. Tässä perheessä riittää lapsia, muistaakseni reilut 10. Täältä löytyy kyläkoulu, ja pitihän sitä vähän palloakin käydä potkimassa. Täällä on kyllä aika jännä järjestely. Intiaanipäällikkö perheineen asuu joen toisella puolella, mistä löytyy myös koulu, kun taas varsinainen heimo asuu toisella puolella jokea. Mennään katsomaan. Pari vuotta sitten Bolivian valtio kustansi Tsimane-intiaaneille rakennustarvikkeet, että he pystyivät rakentamaan kylään paremmat asumukset. No mutta mikäs se tuolta löytyy? Lemmikkiapina. Ei ihan jokapäiväinen tuttavuus meikäläiselle. Suurimmalla osalla intiaaneista on yksi vaimo, mutta parhailla metsästäjä-kalastajilla on 2 vaimoa. On siinä suita ruokittavaksi. Tsimane-heimo asuttaa Bolivian viidakkoja ja väellä on myös 9 muuta kutsumanimeä, muun muassa romano-ihmiset. Tsimane-heimon historiasta sen verran, että he ovat saaneet elää suhteellisen eristyksissä, ilmeisesti omalta kannaltaan onnekkaasti. Edes muualla niin määrätietoisesti gospeloineet jesuiittapapit eivät saaneet heimon keskuuteen 1600-luvulla lähetysasemaa. Ehkä ihan hyvä niin. Samalla säästyttiin ilmeisesti länsimaalaisten taudeilta. Heimon voimakas usko perinteisiin ja yhteisen voimaan pitää porukan koossa. Tsimanet ovat valinneet tietoisesti metsästää ja keräillä, aivan kuten esi-isänsä. Otimme Julianin kanssa haasteen vastaan ja lähdimme 3 päivän seikkailulle Ylävirtaan. Tässä ensimmäinen leirimme, josta ei täältäkään kyllä luksusta puutu. Sähköt aggregaatista, ruuat mukana kulkevasta pakastimesta ja teltoissa hyvät telttasängyt ja mukavat makuupussit. Siinä jouskarilla iltapalaksi pyydettyä sabaloa. Täällä piti käydä housut jalassa peseytymässä, koska Amazonissa elää joku pieni loinen, joka tykkää uida virtsaputkesta sisään. No, housut pysy jalassa tiiviisti. Intiaanit alkoi valmistelemaan meille illallista avotulella. Mukana kulki julmetun kokoinen rasvaämpäri, josta saatiin rasvat leipien friteraamisen nuotiolla. Täytyy sanoa, että näppäriä kavereita kyllä kerta kaikkiaan. Mutta saas nähdä, kauanko he saavat kantaa terveemmän kansan viittaa, kun länsimainen rasvankäyttö ja kokkaustaidot näyttää kyllä luonnistuvan vähän turhankin hyvin. Tämä on kyllä kaikkinensa aika hurja kokemus, koska tässä intiaanien valmistamaa illallista kohta aletaan popsimaan. Ja saatiin tuossa meidän kalastusoppaan kautta vähän tietää näistä kavereista enemmän. Ja kaikki on alle 30-vuotiaita. Yksi kaveri ei tiedä kuinka vanha hän on. Yhdellä on 2 vaimoa, muilla 1. Aika hurjaa tarinaa. Seuraavana päivänä matka jatkuu kohti Ylävirtaa. Yhdessä puulissa elelee valtavaksi kasvavia monneja tai mitä lie kissakaloja. Nyt on kyllä tosi kyseessä. Käsisiimalla monikymmenkiloista mörssäriä. Otus käy kyllä näykkimässä kalanpalaa, mutta siihen se jää. Sanoisin, että ihan hyvä niin.
Ilmeisesti tästä turhautuneena intiaanit päättävät upottaa veneemme, kuitenkaan siinä onnistumatta. Ensin painava moottori irti ja sen jälkeen aikansa touhuttuaan vene saadaan kuin saadaankin pois ajopuun päältä ja matka jatkuu seuraavaan leiriin, joka on muutaman kilometrin päässä ylävirrassa. Näitä perhosia on kyllä täällä tosi paljon, toinen toistaan kauniimpia. Kun oppaat olivat muutamia päiviä aikaisemmin olleet pystyttämässä leiriä, niin illan hämärtyessä vastarannalla oli karjunut jaguaari, ja se oli karjunut siellä koko yön. Kyseessä on koko läntisen pallonpuoliskon kissaeläinten alfauros, voimaeläin ja parhaimmillaan yli 150 kiloa raakaa voimaa. Kuten kissoille kuuluu, jaguarien reviirit ovat tarkat. Niin, ja tämä taitaa olla osa sitä reviiriä. Jaguari tappaa saaliinsa yhdellä loikalla ja puremalla suoraan kalloon. Koko yön satoi vettä rankasti ja heräsimme teltasta suht märkinä. Seuraavaksi oli ohjelmassa aamiaisen valmistus, jonka jälkeen lähtisimme etsimään paku-nimistä kalaa, jota sanotaan makean veden permitiksi. Täällä sitä kävellään viidakon keskellä. Intiaanit painaa tuolla edellä veitsien kanssa katkomassa puita. Ja tänään on sadepäivä. Aika kylmät olosuhteet. Alkaa vähän olemaan jalat jäässä. Mutta yritetään nyt vielä pakua kalastaa. No, kenellä on jalat jäässä ja kenellä ei. Intiaanit painaa avojaloin, meitsillä kahluukengät ja pitkät housut. Välillä me nähdään joitakin doradoita, mutta ne ovat äärimmäisen arkoja, joten jatketaan matkaa. No nyt on sitten tilanne päällä. Ja mitenköhän tähän tilanteeseen on päästy? No, ajeltiin niin pitkälle ylävirtaan, mihin veneellä päästiin. Sitten käveltiin varmaan 5 kilometriä ja etsittiin matkalta tiettyä pähkinäpuuta, jossa on valtavan kokoisia pähkinöitä. Ja kun puu vihdoin löytyi, niin kerättiin siitä muutama pähkinä, johon kaiverrettiin linkkuveitsellä keskelle reikä. Siihen koukku kiinni ja ei muuta kuin pähkinä veteen. Ja sen heittäminen oli suoraan sanottuna kivulias prosessi. Kun pähkinä mätkähtää täysillä olkapäähän, niin sä voit olla iloinen siitä, että se ei osunut sua nuppiin, koska taju siitä olisi varmasti kaikonnut. Ja tällä kalalla, eli pakulla, on kyllä koviksen maine. Kala on pirajan sukua ja intohimona on napata satunnaista kahlaajaa kiveksistä. Kuulit oikein. Onneksi niiden hampaat eivät ole yhtä teräviä kuin pirajoilla. Ja miksi juuri pallit? Ne on kuulemma sopivan kokoisia ja kivasti saatavilla. Tämä paku ei onneksi nielaissu hikisiä palleja, vaan kovalla vaivalla etsimämme pähkinän. Oli aika tuulettaa ja lähteä ja päästää paku takaisin omaan elementtiinsä. Oli tullut aika raivata polku takaisin kotiin. Täytyy kyllä nostaa hattua näille paikallisille oppaillemme. Nämä kaiffarit spottaavat kaloja ilman polarisoituja aurinkolaseja. He eivät todellakaan vetäydy päivän päätteeksi asuntovaunuun lämmittämään pakastepizzaa. He kuulevat, näkevät ja haistavat maailman eri tavoin, mitä tavallinen kaupunkilaispoika. Kokemuksena Bolivia oli 10+, ja täytyy toivoa, että jonain päivänä saan palata tänne lasteni kanssa.